Säskeessä lähdössä vähän kokeneemmalla porukalla. Sadepyörät kaikilla. Okei, okay, wet. Hyvä. Race. Joo, kiitoksia Raulille. Hän tuolta aina välillä meille informaatiopaketteja lähettelee. Mutta kellarista. Täällä on sen verran pikkusen veteliä, että me ei välttämättä aina kuulla kaikkea, mutta katsotaan, nyt saadaan saman tien minit sitten liikkeelle ja pitääkö lähdemaan siinä. Kyllä pitää tuolla. Hienosti pitää ja itse asiassa ykköspaikka. Lahtihan siinä nyt kärsi. Tippuu neljänneksi, mutta sitten alkaa tapahtumaan. Ja Lahti menee tuohon ja tämä nyt sataa kaikki sitten oikeastaan lähdemaalaariin, koska hän pääsee siinä tekemään aika isonkin kaulan. Ja Heikkinen nousee muuten nyt kakkospaikalle, mutta pystyykö pitämään sen tuossa seuraavassa karteessa? Pystyy pitämään. Se on siinä ja tässä, mutta onnistuu sen kuitenkin pitämään. Nyt tarjotaan Ellalle kyllä sitten herkkua siitä ihan rahan täydeltä, kun vaan malttaa pitää pelin raiteille ja mennä vaan karkuun. Kyllä, joo, sieltä kilpasisko nyt taitaa. Nousiko siinä nyt sitten, mä katselin, että se olisi Martti Wahlström, mikä nousi siihen kolmanneksi, ja hän oli siinä Heikkistä ahdistelemassa, ja kuinka Lähdemaa pystyy tuossa kädestä pitämään pintaansa. Kyllä siinä muut ajavat Lähdemaata kiinni koko ajan. Ella Lähdemaa, Sara Heikkinen, Martti Wahlström, Elias Kivistö, Alex Amune, Kimi Alanko, Elmeri Lahti, Alfons Miettinen, Leevi Kolehmainen. Ja siinäkö on? Joo, Ella Lähdemaa, Sara Heikkinen kärki. Pari ja nyt vaihtuu kärkikuljettaja Sara Heikkisellä. Pikkusen parempi on nyt, aika reilustikin parempi kulku näin märällä radalla. Ja hän nousee kärkeen, vetää siinä Martin Wahlströmin mukaansa. Ja Lähdemaa tällä hetkellä kolmos paikalla. Neljäntenä Elias Kivistö. Joo, Luka Ulaan on myös matkassa mukana, mutta on nyt sitten tuolla kolmos pisteellä vasta, kun kärki menee jo täällä kohti neulan silmää ennen lähtö suoraan. Vai maali suoraan, kun se nyt on sitten, kun ollaan näin niin kuin kisa käynnissä. Niin, Ula oli yksi kuljettajista, joka oli mukana tuossa joukkokolarissa, pienessä sellaisessa. Ja nyt nousee siinä myös Elias Kivistö sitten Ella Lähdemaan ohi. Ja samassa myös Elmeri Lahti, eli taistelupari Lahti-Lähdemaa, sitä ei nyt nähdä. Elmeri Lahtihan oli myös mukana tuossa kolarissa ja hän tippui siitä kärjestä, lähti kakkosruudusta, mutta valahti tuonne alaspäin. Mutta on nyt kyllä erittäin hyvässä vauhdissa ja en nyt sitä ruutua näe, mikä siinä on vasemmalla puolella, mutta meneekö veikkaus ihan pieleen, jos sanon, että on tällä hetkellä radan nopein kuljettaja. Ulka Ulan itse asiassa on kellottanut nopeimman tuolla viimeisenä 58.933. Entäs Elmeri Lahti, no kaikki on tuossa tasan minuutin, mutta joo, Lahti 59.917, eli hän on sitten toiseksi nopein tällä hetkellä. Ja tällä kierroksella tekee taas parannusta tuossa tuloslistalla. Harppoo koko ajan kohti kärkeä, kohti Sara Heikkisen ykköspaikkaa. 3:40 vielä aikaa jäljellä, joten saa nähdä mihin saakka Elmeri Lahden vauhti on ainoana nyt ajaa alle. Anteeksi, Luka Ulaan on vielä nopeampi, mutta tuosta kärkiporukasta niin Elmeri Lahti on nopein kuljettaja. Joo, Luka Ulaanin aika 5:08.609, mutta hänellä vapaata baanaa siinä nyt on vielä jonkin aikaa. Joo, siinä ei ole nyt uhkaa oikein eessä, ei takana. Sara Heikkinen näyttää olevan nyt sitten tämmöinen välikelin spesialisti nyt sitten tässä. No joo, katsotaan nyt, Heikkinenkin on pystynyt taas tekemään tuossa nyt sitten eroa mielestäni Martti Wahlströmiin. Sitä oli, paljonko sitä oli sitä eroa siinä, mä en täältä asti näe. Sitä on sekunnin verran, pikkasen reilu. Joo, no nyt sitä on enemmän. Katsotaan, kun tästä tullaan linjan yli. Sara Heikkinen 5:09.842 ja 1, melkein 1,9 sekuntia. Joo. Ja Lahti on ajanut Wahlströmin kiinni. Ja nyt on vain ajan kysymys, koska Lahti heilahtaa tuonne kakkospaikalle. Ja sitten nähdään, ehtiikö Lahti vielä ajamaan tuossa tuon Sara Heikkisen karkumatkan kiinni. Tällä hetkellä näyttäisi siltä, että aika tasaan
samoja aikoja ajavat Sara Heikkinen kärjessä ja Elmeri Lahti tuossa kolmospaikalla. Lahti on nyt sitten kakkospaikalla, ei ole vielä, ei pysty siinä hienosti pitää Vaastonen tuossa linjan kiinni, mutta nyt ei enää pysty. Nyt ei pysty pidättelemään sitä, mikä oli tapahtumassa. Eli Elmeri Lahti menee ohi, nousee kakkospaikalle ja 2 minuuttia aikaa vielä jäljellä. 2 kierrosta. Ajetaan, ei 3 ehkä ehditä ajaa. Sara Heikkinen linjan yli 59.842. Elmeri Lahti toisena 59.745, eli kyllä siinä sellainen kymppä on nopeampaa. Kolmas on Martin Wahlström, hän ajaa tasan sekuntia vähän päälle. Elias Kivistö neljäs, viidesella lähdemä, Alfons Miettinen 6, 7. Leivi Kolemainen, 8. Luka Ulan, 9. Alex Amuneen ja 10. Kimi Alanko. Joo, reilu minuutti vielä on tuota aikaa jäljellä ja kyllä Sara Heikkinen tässä tulee näillä näkymin tuon ykköspaikkansa pitämään. Ei siinä kyllä vaikka Lahti minkälaisia ihmetemppuja siellä tekisi, niin ei kyllä siihen ihmeeseen ei varmasti pysty, että sieltä nousisi sitten tuohon enää Heikkistä uhkaamaan. Mutta välillä vähän asetella tätä mikrofonia näin. No, nyt se on vähän paremmin, niin alkaa. On huomattavasti. Mihinkä mä pökin. Joo, mä johonkin sieltä pökkäsin äsken. Häviää vähän tollanen botne sulta tosta puheesta. Se on toi sun kaunis karvotus, mikä siinä tietysti. Joo, oliko se mennyt tonne parraan sisään? Joo, uljas turkki, mikä sinulla on naamassa. Se on semmonen. Se on semmonen. Sara Heikkinen, Elmeri Lahti. Eroa on 2,5 sekuntia. Pikkusen kovempaa siinä Elmeri Lahti tuli tuon edellisen kierroksen kuin Sara Heikkinen 30 kovempaa, mutta se ei nyt oikeastaan vaikuta sitten tuohon enää, koska nyt kaivetaan sitten viimeisen kierroksen kyltti esille ja se käynnistyy ja sen aikana tuota eroa ilman Heikkisen virhettä, niin ei Lahti kyllä sitä pysty kiinni ajamaan. Ja aika lailla tuo kärjen järjestys jo alkanut oikeastaan muotoutua tuossa, tai siis tuo sijoitukset alkanut sementoitua. Sara Heikkinen, Elmeri Lahti, 2,4 sekuntia. Siinä ei nyt Lahdelle taida matka enää riittää. Martin Wahlström, Lahtia perässä 2,3 sekuntia. Elias Kivistö, neljäs. Leivi Kolehmainen, Ella Lähdemaa, Luka Ulan, Alfons Miettinen. Alex Amunee, uskoisin kyllä, ja Kimi Alanko, onko? Ei ole. Hän on jo sitten muualla. Meni itse asiassa tuossa jokin aika sitten tuonne varikolle. Noin, ruutulippu on kaivettu esiin ja Sara Heikkinen on tulossa sitten ykkösenä maaliin. Ja näin hän tulee. 8 kierrosta siinä ehdittiin ajaa. Sara Heikkinen ykkönen, Elmeri Lahti toinen, Martin Wahlström kolmas, Elias Kivistö neljäs. Viidentenä Leevi Kolehmainen, hänen perässä 6. Ella Lähdemaa. 7. Luka Ulan, 8. Alfons Miettinen ja sitten sieltä omia aikojaan tulee vielä Alex Amunee 9. Ja mikäli muistan oikein ja muistankin, niin X30 juniorit ovat seuraavana vuorossa ja siellähän nämä edellisessä alkuerässä aika lailla ohjelmaa esittäneet nuorukaiset saapuvat ruutuun.